Niko harjoittelee tämmöisellä jutuilla. Heti alussa epäonnistui. Piti vähän sotkuun, pitää vähän ootella. Nyt se Ja me tämä kaikki videot ollaan tehty tässä yhdessä päivässä, niin kun mä vasta aloitin tämän tupaamisen, niin niin sen takia tää vasta aloitettiin nämä. Mä teen vähän enemmän videoita päivässä ja me tehdään tänään myös varmaan 2 pelivideota tai 1. Niin, semmoista. Noniin. Tästä. Ja. Ui! Vitsi. Se jäi nyt tähän kiinni. Niin. Se on normaalisti. Ei, tää meni vähän pyöriminen. Mitähän vähän solmuun. Kyllä tän saa auki. Ja näin se saikin. Noniin. Ei hitsit. Tänne ei kannata sitten koskaan melkein maahan. Aina sitten se heti epäonnistuu. Joka on ärsyttävää. Sitä ennen tahtoisi. Tapahtuu. Wow! Ei se lennä siitä. Koska se vähän menee aina tossa aina yleensä vähän solmuun. Niin sen takia se ei mennä lentää. Voi! Eikä taaskaan. Nyt lähti koko juttukin Nikolasta, kun Niko on niin huono. No, minun yksi kavereista nimeltään Eelis osaa käsitellä näitä, kun niitä on näitä vähäsen. Niin sen takia he ovat aika ammattilaisia. Minä... Tää oli kyllä STP. Noniin. Tarvitaan vähän apua. STP. STP. Noniin. STP. No niin, nyt mä sanon STP:tä. STP Kalle. STP Kaapo. Tässä on kaljaa. Räjähtävä hattara. Ja nyt lähtee. Osaako hän? Ei tietenkään. Lopetetaanko tää video tähän? Lopetetaan vaan. N-Y-T. Heippa hei! Heippa!